Mun mielestä paras asia tuossa laitteessa on se, että se on maastokykyinen. Olen Risto Laakso, Stroitel Oy:stä ja tuotantojohtaja. Meidän yritys on 40 vuotta vanha perheyritys. Kauhavalta valmistetaan alumiiniovia ja ikkunoita julkisivuja. No, meillä on tosi paljon tuollaista seinällä työskentelyä, mihin tarvitaan henkilönostimia. Ja ne on usein sitten rakennusliikkeen kautta tai sitten meidän kautta hommattu. Ja nyt tuli sitten ajatus, että jos hommattaa sitelle tuollainen henkilönostin, sitä kautta ruvettiin tutustumaan, mitä on tarjolla. Lekuaaniin päädyimme sen takia, että Lekuaanissa on todella hyvä maasto-ominaisuudet. Pieni koko, perässä vedettävä trailerilla, käyttää sisällä sitä tai nurmikolla, niin jättää vähän jälkiä. Ja lisäksi se on kotimainen tuote, niin sillä on iso painoarvo. Se on ollut tosiaan kesäkuusta asti nyt käytös jo useammalla työmaalla. Mun mielestä paras asia tuossa laitteessa on se, että se on maastokykyinen ja siinä on nuo telat, eli sillä pystyy huonommassakin paikassa etenemään, pääsee pieniin ahtaisiin tiloihin pienen kokonsa vuoksi. Asentajat on kehunut Lekuaanissa sitä, että siinä on automaattitasaus, eli se on helppo tasata tukijalat alas yhden napin kautta ja se tasaa itse itsensä. Mä suosittelisin tällaisille yrityksille, jotka on rakennusten seinällä, pääasiassa työskentelee tai pitää päästä tuollaisiin ei kauhean korkealle, mutta kuitenkin korkeammalle mitä jollain telineellä. Siihen se on kätevä ja varsinkin jos yksi mies työskentelee, niin aina vaan kätevämpi. Kahdelle miehelle me toimii vielä, mutta kolme miestä sinne ei mahdu.